Puolustajaparina on 22 Kornejev ja 30 Grebeskov ja sieltä tulee Tšekin ensimmäinen maali. Jakub Glebis iskee 20 pelisekunnin jälkeen kiekon häkkiin. Sieltä taitetaan nyt selkäranka niin, että rusahtaa. Taittuuko se kunnolla? Kornejev, Grebeskov, Ovechkin, Fedorov, Semin katselevat siellä. Tšekki-kannattajat ulvovat. Venäläiskannattajat osoittelevat siellä, että mitä tapahtui. Osa ei ole edes paikoillaan vielä. Katsokaa tätä seikkailua. Ovechkin kurvailee aivan missä sattuu. Ja Jakub Glebis saa sieltä professori Jaagerilta lapaan ja Omsk kaksikko lyö sellaisen alun tälle ottelulle, että alta pois. Vielä kerran Jaager ja Jakub Glebis. Sooloilua siellä on ja sitten venäläiset törmäävät erittäin pahasti toisiinsa. Ovechkin ja Fedorov. Niinpä sieltä tulee sitten Rahunek. Pistää kiekkoa maalille ja Tomas Rolinek on paikalla. Taas mennään puhelimeen. Dramaattinen hyökkäykseen lähtö. Fedorov ja Ovechkin törmätään rajusti maalille. Vielä kerran Rahunek toimittaa kiekon maalille. Ja siellä on Rolinek, siellä on Konchar. Katsotaan nyt vielä uudelleen. Sieltä lähtee syöttö ja sieltä se kimpoaa Rolinekin luistimesta. Sääntöhän on se, että jos pelaaja ohjaa selvästi luistimellaan kiekon maaliin, niin kääntää tavallaan sitä luistelusuuntaa ja ohjaa kiekon maaliin. Silloin se hylätään, mutta nyt tulee Levonen ja näyttää mikä on tuomio ja häkki heilahtaa! Tomas Rolinek 2-0! Oi ja Ovechkin ja Fedorov törmäävät hyökkäysalueella. Siitä lähti koko liikkeelle, koko hässäkkä. Katsokaa nyt. Sieltä tulee puolustaja Rahunek ja pistää maalille, jonne liukuu Rolinek ja liukuu Sergei Konchar. Ja siellä on valtava törmäily, mutta se törmäily on ohi. 38-13 maalivahti. Toistuuko se? Konchar 5-3 vastaan ja Datsuk iskee. Tässä se pelidraama tulee esiin. Datsuk iskee 35 sekuntia ennen pelin loppua 2-1. Ei pelaa Vokoun 0 peliä. Nouseeko punainen jättiläiskarhu sillasta ylös? 35 sekuntia peliaikaa jäljellä. Valtaisa spektaakkeli, olkoon sitten millä mittarilla tahansa, mutta taas Pavel Datsuk. Antakaa tänne, minä ratkaisen. 6. maali tässä turnauksessa. Datsuk ei paljon käsi kaverilla tärise, kun Kovaltsuk tarjoilee. Ja Kovaltsuk lisää pinnatiliään jo peräti 12.